hirveä juomatestissä. Täällä olisi Olvin Vishy ja siinä makuna pierynä. No niin, kokeillaanpas, onko Vishyn saatu pierynä makua. Tuoksuu ainakin vähän sen pierynä. Sitten vaan maistamaan. Oi. Tekipäs se. Hyvä. Kyllä sinä vähden. Vähän sen päärynä maistuu, mutta hyvin mierosti kyllä. Saisi kyllä huomattavasti enemmän olla päärynä makua. Mutta hyvä, että jotain siellä maistuu. Kyllä, tämä tälleen janojuomana menee, että no annetaan tälle kuitenkin 2,5/5 arvosanaksi. Noi, olokaahan kunnolla. Se on morjes.